Mulla tulee ensimmäisenä mieleen mun englanninkielen opettaja Ulla Salojärvi, joka oli mulla opettajana Munkkiniemen ala-asteella. Ja mun mielestä silloin meillä alkoi mun kanssa toi englanti kolmosella. Ja se, että hän oli niinku hyvin tällainen hyvä englannin opettaja, niinku innosti siihen niinku kiinnostumaan englannin kielestä, niin hän oli myöskin hyvin aktiivinen tällaisessa niinku Suomi-Amerikka-yhdistyksessä. Että tota, meillä oli aika paljon niinku tällaista niinku ekstraa, mitä tehtiin. Ja Ulla on ehkä sellainen aika erityyppinen, semmoinen, mitä mä sanoisin, no enemmän ehkä voisi ajatella, että hän voisi olla sellainen ladylike, niin kuin suurlähettilään rouva, kuin ehkä opettaja. Että ehkä se on tyypillinen niin kuin opettaja ulkomuodollisesti. Ja mä oon viimeksi nähnyt hänet, vaikka sit hän nyt vuosikymmenen, kun mä oon ollut siellä koulussa, mutta mä oon viimeksi nähnyt hänet noin 3-4 vuotta sitten. Ja tunnistan täysin. Siis tunnistaa täysin ja pitänyt sen saman arvokkuutensa. No siis mun mielestä se, että niin kun hän niin kun innosti tuota kieliin ja englantiin ja sitä kautta mä oon aika kansainvälinen ja mä oon itsekin asunut aika monessa maassa elämäni aikana ja englannin kielestä on ollut tosi paljon hyötyä. Ehkä se hyödyllisin ja myöskin kiinnostui siitä kulttuurista. Myös toi Pirjo Mild, joka oli sitten tuolla Munkkiniemen yhteiskoulussa, oli meillä äidinkielen opettajana ja erittäin sivistynyt ja tehtiin ja mielettömiä esitelmiä Mozartista ja Mika Valtarista ja tällaisista. Että semmosia niinku ihania opettajia.